Tapio Päkkö, otetaan ihan pikainen haastattelu tässä ennen kuin mä lähden lattaan tätä kuvauspuhelinta. Sä oot Ankkojen mukana ollut kuskina useampana vuotena ja käynyt näitä pitkiä reissuja, josta äsken tuossa selostuksessa kerroin, että perjantaina lähdetään jo kesken koulu- ja työpäiviä ja palataan sunnuntain maanantain välisenä yönä, niin kerroko vähän, tytöt on kertonut ainakin, että sä oot isolla sydämellä mukana ja et ole pelkästään niin sanottu kuski, että sun kanssa jutellaan laajasta laittaa elämästä, niin minkälaista se on olla niin kuin urheilujoukkueen mukana? Kiitoksia vaan, kiva kuulla, että on tytöt tykkääkö. Mä tykkään olla Ankkojen mukana reissuilla ja ollaan ollut, tää on nyt 3. vuosi peräkkäin ja ajanut edustusjoukkuetta ja näitä 21 en ole vielä päässyt ajamaan, mutta toivottavasti pääsen ajamaan. Kyllä mä tykkään, ei ole mitään, mä haluan olla. Kyllä. Onko sulla lähtenyt jo se aikaisemmin, että sä oot ollut niinku joukkueiden mukana paljon kuskannut ja sillä niin onko sulla syntynyt, että se lähtee susta niinku itsestä se, että sä tykkäät niinku sosiaalisesti olla ihmisten kanssa tekemisissä ja syntyy semmosia niinku hyviä suhteita, että sä et ole vaan siinä kuskina napit korvilla, vaan se on niinku isolla sydämellä työtä. On. Mulla on itselläkin pelaajatausta kylläkin jalkapallon puolella. Olen pelannut edustusjoukkojen tasolla 10 vuotta Olssissa. 3., 2. ja 1, että kyllä mä niinku henken ja veren pelimies on edelleen. Tämä salibändi tuli Ankkojen myötä, mulla ei ollut mitään hajua tästä salibändistä. Ennen kuin mä tulin Ankkojen kanssa, kyllä se vei heti mukana. Ja totesin, että tykkään olla mukana. Joo, mä muistan, että se alkoi tosiaan silloin niinku jokunen kausi sitten, niin siinä ei kauan mennyt, niin sulle tuotiin jo Ankka-takkikin logon kerran, että jotakin siellä pelireissulla tapahtui semmoista, että sut koettiin niinku yhdeksi tähän porukkaan kuuluvaksi. Kyllä, Vesa Torvi toi kaulaliinan ja takin, ja kaulaliina on aina linja-auton keulassa mulla siitä asti ollut, että pian sen mukana, ja takki päällä vierasreissulla. Hieno ele, että sain nämä. Kyllä, ja vissiin teillä JS-matkoilla on nyt ollut sitten tämä naisten joukkue, sä oot kuskannut sitten, oot 18 kuskannut vuosikausia ja 16, ja onko siellä muitakin sitten ollut, onko vielä nuorempia ollut? No minun kohdalla ei ole ollut, mutta kyllä meillä JS-matkalla on nuoremmatkin ollut, mutta mennyt vähän pahasti päällekkäin sillä, että kun mä oon sitoutunut siihen liigaporukan kuskaamiseen, että mä ajan kaikki heidän ajot. Jos sillä tulee päällekkäisyyksiä, niin sitten en pääse tietenkään. No, ajetaan kaikki ne, mitä mä pääsen, mielellään. Kyllä, ja sitten tosiaan katsomossa olet ollut aina mukana, kun vierasreissuja on, mitä on itsekin päässyt katsoa joitakin paikkoja, niin katsomossa olet henkeen vereen mukana ja katsot myös, että ketkä on onnistunut pelaajista ja otat välillä hyvässä hengessä myös kantaa siihen, että kellä on tänään onnistumisia, niin kerro vähän siitä, minkälaista se on seurata näitä pelejä. Heti kun mä pääsen, on vapaalla niin kuin tänään, että mä nyt tulin yöllä Joensuusta ja tiesin, että mulla on sunnuntai vapaa, niin mä halusin tulla katsoa peliä. Ja koska me pelaajien kanssa kuitenkin, kun me tavataan reissulla, me jutellaan edellisestä pelistä, niin se on hyvä olla mukana katsomassa peliä, että mä pystyn kommentoimaan jonkun pelaajan. Esimerkiksi viime pelin Sannille uimarihuutolle täytyy sanoa, että aika hieno maa. Kyllä. No niin, hei, kiitoksia Tapsa, että olet mukana toiminnassa ja mukava nähdä sinua täällä katsomassa. Kiitoksia.